Tällä videolla reissataan Storvikista Podon pohjoispuolelle, missä vietetään yö ja aamulla käydään todella hienolla rannalla. Matka jatkuu Podosta Lofottien pääsaaren kautta Varoille, joka on aivan ihastuttava saari, josta seuraava video kokonaisuudessaan. Lauttamatka on täysin ilmainen. Tervetuloa meidän reissulle mukaan. Eilen jäätiin Storvik-Sandenin leirintäalueelle yöksi. Sato kaatamalla vettä ja ihan hirveä tuuli oli koko yön. Mutta tässä oli ihan hyvä viettää yö. Tosi siisti leirintäalue, ihan uudet tilat ja kaikki sisältyi hintaan, siis pyykin pesukoneita myöten. Mutta tuossa aamulla kävin juoksemassa tuolla Finnesfjelletin parkkipaikalla. Siinä oli tästä 4 kilometriä matkaa, mutta siinä olisi myös kiva kesäreitti, että jos tulee tänne, niin hienot kivimuodostelmat siellä. Tässä on kyllä lisää näitä patikointireittejä. Ei lopu kesken. Mutta tästä jatketaan sitten matkaa. Huomenta. Viime yö nukuttiin tällaisella paikalla. Tästä lähtee kävelyreitti sellaiseen rannalle, kalliolle, mistä avautuu hieno näköala siis tänne kyseiselle rannalle. Lähdetään sinne nyt kävelemään. On kyllä huomattavasti hienompi ilma tänään kuin eilen. Se lupailikin, että toi taivas aukeaa. Vähän epäilin kyllä, koska oli niin pilvistä myöhään eiliseen iltaan, mutta kyllä se aurinko vaan sieltä nousi tälle päivälle sinisellä taivaalla. Tästä lähtee tää reitti tältä puolen tuolta, jos olisi mennyt toiseen suuntaan, niin sitäkin kautta pääsee. Mutta kun me oltiin nyt tossa parkkiksella, niin me mennään nyt täältä. Tulemmekin tänne päin. Sinne niin. Alkumatkasta reitti kulkee todella helppokulkuista polkua ja kalliota pitkin. Tässä matkan varrella on Auvikan ranta. Tääkin on todella hieno. Hyvä, kun täällä ei ole ketään missään. Pari lintua. Tämän jälkeen reitti jatkuu todella haastavaa kivikkoa pitkin. Matkan varrelle osuu myös paljon railoja ja yhteen isompaa railoa oli vietykin tämmöinen puusta tehty lava. Mutta siinä vaiheessa kyllä todettiin, että koiran kanssa ei ole tälle reitille nyt sitten asiaa. Kävin jonkun matkaa kuitenkin vielä katsomassa, että miten toi tosta olisi jatkunut eteenpäin, mutta se oli odotettua pidempi matka. Joten tällä kertaa tämä itse pääranta jäi nyt näkemättä, mutta ehdottomasti käydään joku kerta vielä katsomassa. Jäipä nyt käymättä tuolla. Kyllä tänne on vähän pidempi matka. Meillä lähtee laiva. Seuraavaksi matka jatkuu Podon satamasta Moskenessin kautta Varoille. Seurasimme joka päivä sääennustuksia ja ne lupaili todella hyvää säätä. Satamassa on Varoille oma kaista.
Moskeneessin lähtiöille on jonottajien kaista ja etukäteen varanneiden kaistat. Varasimme lauttalipun etukäteen yhtiön nettisivuilta. Lauttalippu oli täysin ilmainen ja mielenkiintoista tässä on se, että jos olisimme jääneet Moskeneessissa pois, niin hinta olisi ollut yli 200 €. Koira voi jättää joko autoon tai sitten jos on kuuma, niin koirille on erillinen tila häkkeineen. Koska autossa oli viileä ja tiesimme, että meidän koira nukkuu mielellään autossa koko matkan, niin se jäi aamun lenkkeilyn jälkeen sinne nukkumaan. Koira jäi siis autoon. Se on onneksi tottunut matkustaja. Laivalla oli kahvila, ravintola, missä oli ihan ok hintataso. Lisäksi laivalla on hieno aurinkokansi. Nyt sitten tällä lautalla reilu 3 tuntia niin tullaan Lofottien pääsaarelle. Siellä olisiko 45 minuuttia siinä satamassa ja sitten jatkaa matkaa. Aika kiva tämmönen meri-ilma tässä nyt. Hyvä tuuri. Tai ei me oltais kyllä lähetty, jos ei olisi ollut tätä ilmaa. Nyt tultiin Moskeneessiin. Aika sumunen ilma tuolla, mutta suuri osa tästä laivasta niin näistä autoista lähtee. Me tultiin tänne 45 minuutiksi viettää aikaa. Koira heräili täältä. Moskenees jää taakse ja matka jatkuu Väroille. Tässä vaiheessa ei vielä tiedetty, että lopulta me tullaankin takaisin tänne Moskeneessiin ja täältä jatkettiin sitten matkaa. Moskeneessista Väroille on enää vain tunti 15 minuuttia.